Jaha, päivä. Se on edelleen sunnuntai. Lähdetäänpäs hakemaan ne renkaat tuohon Mersuun. Eikö ne vanteet. Tää peräkontti eka tyhjentyy. Siinä on romua vaikka vallan ja mitä. Otetaan nuo kalavehkeet pois tieltä. Suohan tänne mahtumaan ne vallassit. Vallassit. Hirmuiset vallassit. Ei myös ilumiinivanteita laitella, kun pannaan peltivanteet. Ei ei. Saataiskos myötältä nämä jotain nippua? Haaviaaki. Kahtovat haaviaaki, kun minä ajan perkele tuolla peltivalssilla. Perhana viekke Mersulla. On kyllä nihkeä keliä, mun hyvänä aika. Jos menen tuo perämoottori vielä ottaa pois. Otetaan perämoottori. Mergus. Merien mergus. Mikkihiiret, voi pistää mikkihiiret merelle tuossa lähtee. Jolloin. Meilläkös teillä muuta? Mitäpäs nuokki? Tuosta nyt käyvät mä kappaleessa. Joo, tuo Maijo kappaleessa. Kolmio, karvakolmio, vaan karvakolmio sen. No noin, nytpä sinne mahtuu. Ehkä. Ja loput pannaan tuonne takapenkille, jos eivät mahu. Joo, sitten lähdetään hurruttamaan. Joo, lähdetäänpäs hakemaan nyt Mersun vallassit. Katsotaan minkälaiset kokkareet ne on oikein. Eihän se hatti, jos vähän roustetta on, niinhän sitä on. Mersussa muuten. Tehdään sitä, joku tulloo. No kyllä Roimi sattui vettä tuossa äsken oikeesti ja niitä rakkeita. Ja Kuopiossa kai se vasta on satanakin rakkeita. Näytti valaakkena mua ihan olevan. Joo, kyllä se vaan semmonen homma on, että eihän se hyvin syvässä talavi loppuun lopuksi ennen on. Että jos nyt ollaan elokuun lopulla, niin syys, loka, marraskuu. 3 kuukautta laitetaan, niin hyvin niin jos on tulla lunta muassa olla. Ja silloin se olisi nastarengas ihan tarpeellinen kapistus. Tässä on 16 tuuma ollut mulla nuo renkaat yleensäkin, mutta sitten ajattelin, kun tuo vararengashan perhana on 15 tuumanen ja just samanlaisten taittaa ne peltivanteet olla, mitkä nyt tuolla on kylän sykkeessä, niin eiköhän ne perhana kää sitten. Kyllähän ne kääpi. Jos ei kää, niin sitten kai ne ei kää, mutta laitetaan käämään. Käske käydä meillekin. Ai että tämä on tämä Kötkylän tie oikein huippu nykyaikana.
Niin nilikutetaan nyt näillä kesärenkailla, tai mitkä nyt alla on, niin tämä loppusyksy poikkeja. Murehittaa sitten ensi vuonna niitä hommia sitten. Tai ensi keväänä. Ensi vuonnahan kai se ensi kevät on sitten. Ja sitähän ei tiedä, vaikka tämä Mersu poikkii tässä ennen sitä, niin tehdään sitten ratkaisuja, kun on ratkaisujen aika. Mutta onhan meillä semmonen selviytymissuunnitelma, että onhan sillä ne Pösön kesärenkaatti, niin niin, ne on sitten 16 tuuman kyllä ja kääpäset niinku kouluttaa näille Mersun näille 16 tuuman vantteille ihan hyvästikin. Voidaan sieltä sitten naplata vaihtoa kumit poikkeen ja Mersun vantteille. On se hyvä, että minä en pössöä millekään huijareille eurolla antana kaikkineen päivinnen. On noita vantteita, ei kun noita renkaita ja vantteita varsin. Pösömyyntiä en oo harrastana tässä nyt ollenkaan se viime kerta se episodin jälkeen, että annettahan Pösön tekee työt tuossa pihassa. Ja melkein mulla semmonen suunnitelma on, että minä suottaisin sen vaikka ensi talveksi tuonne talliin. Talliottoni kato alle talta. Tai säilön, niin ei ois siinä kinouksessa kootalauppaa. Onhan se niinku ajokunnossa, että pystyyhän sitä sitten siirtelemään. Siirtelemään kyllä poikkeen. Voisihan sinne, jos ei talvella muuta tekemistä on, niin leikkoisin ne märännökset siitä helmasta poikki. No ei ruveta vielä kehumaan. No voisi sitä tallissakin säilyttää. Miksipä ei. Antaa seisoo se 30 vuotta, niin sehän sitten jo on antiikin aato sitten. Kyllähän ne ruppaa vähitellen no 406 olemaan, että ne on poistunut jo vahvuudesta. Tässähän se eturengas, se joku kuskin puolen etunenhan sehän oli ihan muodottomassa paskas, mä nyt tärrytti hirveästi. Niin kylläpä se nyt tärryyttää tälläkin puolella toinen. Ei se vielä niin paha oo, mutta yksi päivä sitä vähän ilmassa, että se pyörittelin, niin samalla lailla on sekin. Se on ei oo ennen pyöreä se rengas. Joltain kohdalta on ihan hyvän näköinen, mutta sitten on ihan niinku montulle painuna sitten. Painuna osalta renkaa kehee sitten keskeltä. Omituinen. Joo, mutta minäpä suunnistelen tässä sinne pelipaikoille, jos mä nyt löydän sinne. Ei oo navigatorit käytössä eikä. Koitan suunnistaa niinku lepakko, että vingun hirveesti ja sen mukaan horrottoille missä horrottoille. Mä katsotaan tuossa Valssia Valssi askeleita kohta tuossa kotosalla. Jos myös sinne nyt selvittää. Tuon sulle 6 puuta ja Väyrysen vanteet peltiset. Tuon sulle 6 puuta ja Väyrysen vanteet peltiset.
Joo, mulla on melkein Väyrynen kohta, kun mulla on Väyrysen vanteet. Katsotaanpa kohta. Väyrysen vanteet ruosteiset. Du, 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 du. Du, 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 du. Kuusi puuta ja Väyrysen vanteet peltiset. Du, du, du. Du, du, du. Siinähän ne huljatettamassa pölyt niistä poikki. Pölyt pöis. Tän paska. Onpa paska. Milläs me hangattais näitä vähäsen? Tullus harri. On semmoinen paaneppaisuuritus. Ei myö kehata sitä nyt ottaa. On semmoinen vuohotin niin tässä, mutta ei myö nyt kehata sitä kähtä. Ei myö kehata. No tuosta vähän. Noin, nyt ei. Vanhan malliin. Vanhan malliin. Mä tykkään aina tuunata näiden aattoon kanssa. Viimeisen päälle aina. Aatolla ajessa, niin minä peseen noita vanteet. Venttiilit näkyy puuttuvan koko. Tai nuo sisuukset. Nähän ne kun kerran pessä, niin ei tarvitse ikäännään paistetään. No vielä vähän tuosta ainetta. Eikös niitä päästä tieltä? Suohan näitä päästä perkele mistä haluu. Ei oo kovin ruosteisetkaan. En tiedä, on joskus varmaan kertonut, että se 211 hän tuli silloin peltivanteet mukana. Nähän oli ne ruosteiset ja nähän sitten halakesi tuolta monesta kohtaa kappaleessa. Mä aina sanotaan tärryyttä. Tärryyttä. Ei oo vaan tallessa se rikkinen. Vaan taitaa 3 olla niistä olemassa, mutta just se rikkinäinen on jossain. Mänkähän se romu kuuppaa vai mihinkä? Väyrysen vanteet. Tuon sulle 6 puuta. Ehkä tieltä tarvitse päästä.
Perkeletön paskasta. Pestään nyt vähän tuolla. Että niä minua ennen ikinä pesemässä vanteet. Tuniinkin kärpänä iskinyt. Hyvä kuntoisen olosta. Et ei tarvita edes muualla. Olen jo vähän varautunut, että joudutaanko muualla. Ei myö ehkä joo. Mitä? Onko perke? Paskavuotto. Joo. Kuinka kierrot lie, mistäpä sen tietää. Katenko? Rengas pysyy vanteella. Pääasia. Kyllä se tälle sialle välttää ihan. Oi. Eikö nämä mairis? On ne varmaan. Pannaanpas ne tuohon kuivahtamaan tuohon kylelle. Tuohon. Ei se kun pornovilimissä. Jaa, katsotaanpas täältä lukemia. Mitä täällä lukemia olisi? Mersun tähti on tuolla ainakin. Kyllähän sillä alkaa 210 tuota. 210 alkaa tuo sarjanumeron. Silloin on väärysen perkele vaan. Tähti on tuolla. Olis täällä ET lukema? Mercedes. 37. Kaikki on samanlaisia jopa. On. Oi perkele. Katsotaanpas tuo ET-lukema tuolta. Joo, no siinäkään ne on. Ökyvantteet. Katsotaanpas tuosta. Vaikka tuosta se ED-lukema. ET, phone home. Phone home. ET olisi tuolla. Phone home. Mitä se sanoo? 37. Tuolla taitaa olla. No niin on. Hämähänkki assuu siihen. Toinen.
Kattila ollut jotti hommat teillä mänössä. Hämähäkit vierimpään. Mitä helvetti. Pannahan teidän oviikkiin, niin se on raahassa jatkaa. Joo, no niille laitella renkat. Jossain ne on laitatettava vara. Ei kotikonstilla ehkä nyt onnistu, mutta. Kyllä se siitä iloksi muuttuu. Pitää tällätä niitä paikalleen tuossa käyttää vaikka nosturilla. Tai tunkilla ilmassa sen verran. Takana ei varmaan ongelmia, mutta eessähän se vähän aina on. Naftimmat tilanteet. On keskireikähän oltava sopiva ja kaikki niin kuin ennenkin. 7 kertaa 15. Oikein hyvät valssit. Väyrysen vanteet. Joo, no siitä tuli semmonen vilmi, ehkä mä haitan maittaa. Nää hanakin. Hyvin toimii tuo nyt, kun on korjannut. Nurmikkoa pitäisi vähän leikata tuolta takapihalta, mutta ei nyt kehtaa. Katsotaan huomenna. Joo, äänpä siinä. Kävin kaavassa tuossa tullessa. En esittele kassaja niin sen kummemmin, mutta mitäs minä ostin? Voihan minä kertoa. Ranskan pottuja. Ryynimakkaro, palaviryynimakkaro. Wilhelmi juusto. Majoneesia, kurkkusalaattia, kebabsia. Ja ostinko maahetto. Eli siinä on iltapala tälle iltaan. Tai no, onko se iltapala vai mikä se nyt on, mutta. Ja jogurttia, banaanijogurttia. Semmoiset täsmäostokset. Täsmäisku suoraan suoraan. No, vannehommat on vähän nyt aluilla ja. Punaiset marit näkyy kelepoon pusikosta. Räksä käy niitä napluloomassa tuosta. Antaapa räksän naplat. Vadelma. Eipä siinä. Tästä tämä homma jatkuu. Kohta iltapalasta tekemään. Niin, ja muistikos minä huosto, paljonko ne maksaa? Oli kallista. Kyllähän ne oli 300 € sarja. On ne sen arvosatti. Kohta museotuotteet. Ei kun 7,5 € kappale oli hinta. En tinkin. Se oli minusta sopiva hinta. No huomenta, sehän on jo maanantai uoma. Joo, lähettäpäs töihin. Kylmä uomu. Joo, mutta maanantai. Viikonloppu meni tuossa äkkiä niinku ylläs. Käytän näkkiä, niin mennepä äkki. Mä syön näkkileppä, niin tulloo äkkileppä. Jaha, teillähän pallaa tankin valot iloisesti loistaa. Kaikki on kuin ennenkin. 3 astetta, 3,5 astetta Mersu näyttää. Ei oo lämmintä. Ei tosiaan oo lämmintä. Pitäis olla jo takki oikeastaan vielä, mutta nyt ei joku paeta. Paeta sillä lähettiin nyt homma. Joo, no herkille pitääkö se vaihempana vielä. Tehdään nyt tämmönen
Tämmönen vilimi tähän tällä kertaa, että näkisin perkeleen jotta kun niin sumuista. Tuoltakaan ennen hevonpärsit. Joo, tämmönen vilimi ei ole näitä tullut oikeastaan tehtyä. Mistä se meni? Että edes useamman päivän tappaaksi ja samalla vilimillä. No ei toki minun elämässä aina hirveitä tappaaksia on, mutta onhan se monesti ainakin se ero päivillä, että on niillä erilainen nimi. Että on esimerkiksi sunnuntai ja muonantai. Sitten on jo tiistai ja keskiviikkokin. Tullo ja torstai ja perjantai ja lauantai. Sitten tuossa on sunnuntai. Niin se vaan männyt on elämä. Perkele kun tullaan aattuun nyt niin paljon, että ei oo kerätä tuonne ollenkaan. Kylläpä on sumuista, tuommoista ihmeellisen limaista. Katsellaanko vähän sumuisia maisemia kanssa. Joo, ja pitääpäs kiittää uusia tilloja on kanavalle tullut melko reippaasti tässä nyt. Muutaman päivän aikaan tai viikonlopun aikaan on tullut varmaan toistakymmentä uutta tilloita. 3000 tilloa jo lähinnä sillä aika hirmuisella vaahilla. Jonkun asteinen hitti oli sipulteimakkaran rillas. Sehän toi kahtelukertoja aika paljon ja kiitospa siitä. Ja sehän vähän kertoisi, että pitäisiköhän rillailla tai savustella, jotta muutakin vähän tuommoista. Eikä aina sitä hiilosta tai mitä milloin. No, katsotaan nyt. Voisin se aina välillä olla semmonen. Mutta yleensähän se on tätä Sammo touhu. Vähän pyörittelin ajatusta mielessäni tässä, että jos koettaisin näprätä tällä viikkoa vaikka joka päivälle jonkunlaisen vilimi. Kahtooko niitä kukka, niin en tiedä, mutta itselleni ei semmoista virikettä. Tahtoo olla, että aina virikettä kaipailisi jotain. Tämähän on hyvää virikettä. Vilimin teko. Joo, no tässä nyt töihin ja töistä kotiin. Sitähän se on tämä työmiehen muonantai. Sittenhän tässä jalisreeniä illasta ja pojalla ja semmoista pattohan se on. Mutta minäpä ajelen tässä nyt töihin. Kiitos kaikille kahtelijoille ja uusille tilloille ja varsinkin vanhoille tilloille. Ja jatketaan tästä tätä touhua.